tervehdys täältä X-Talkista. Tässä taas minä, Ihku, Sanna Suolisolmu, ja tänään meidän puheenaiheenamme on sika-influenssa, sika-pöpö, possunuha, svinhuvud. Mennäänpä suoraan sitten tuonne kentälle, jossa rakas kirjeenvaihtajamme Miina Kenttä kommentoi asiaa. Miina Kenttä tässä, hei! Olemme nyt täällä salaisessa laboratoriossa ja seuraamme, mitä professori Sönkötsö on mennyt tekemään. Hello, professor! Sorry to interrupt you. So, professor, could you tell us about the swine flu, the F1N1? Oh, thank you. Is it really so dangerous? Oh, I see. You had any photos about the growth of the disease? Okay. So it's the camera. Could you explain it? Here. Oh, I see. Yeah, that's right. What about the vaccine? Oh, any side effects? Okay, thank you very much. Takaisin studioon. Oikein hyvää päivää täältä X-Talkin studiosta. Täällä on oma ihkudaa Sanna Suolisolmunne ja haastattelen tällä kertaa Junttipuolueen kansanedustajaa Urho Uskaliasta. Hyvää päivää. No päivää. Katsoimme äskettäin tuossa tuon professori Sönkötsön arvion sika-influenssarokotteen vaaroista, niin onko tilanne todella niin paha kuin miltä tässä näyttää? Kyllä, Suomi on kriisitilanteessa, että useasti ihmiset on sairaana ja useasti sairaalat on täynnä ja silleen useasti ollaan kipeänä. Suomi on kriisitilanteessa. No missä tilanteessa sitten tämä sairaalahoito olisi tarpeellista? No, silloin kun tulee kuume. Kuume, joo. Miten tämä teidän puolue reagoi sika-influenssaan? No meidän mielestä niin olisi hyvä tätä tautijylläistä olla rikkaiden riveissä, että köyhät kun tekee duunia, niin ne on hyviä ihmisiä. Rikkaat taas niin vois painaa maakarran viimeisempään rakkoon. Mulla onneksi tämä palkka on aika huono, että en tiedä kuin 2 euroa tunnissa, että ehkä luetaanko minullekin sitten köyhiin. Kyllä, ehdottomasti. Onneksi olkoon. Kiitoksia. No mitä mieltä sinä itse olet näistä rokotuksista? No mä itse kannatan niitä. Kävin Ranskassa hankkimassa vahvan rokotteen koko perheelle. Että ei ole perheellä ollut sitten ollenkaan tätä sikapöpöä. No ei hemmetissä, kun rokotteet otettiin. Okei, oikein paljon kiitoksia. Sanna Suolisolmu kuittaa ja kumartaa.